pisteitä eikä mitään. Ihan rauhassa. Minuutti vasta mennyt on, älä purista itseä loppuun. Mutta hae se jalka kauemmas. Nyt voit hypätä siihen toiseen jalkaan, jos haluat. Laita se alimmainen jalka huukiksi ja sit lähdet kiertää siihen toiseen jalkaan. Oi, onnistu se noin. Mateusz Biskupia a Józef Matkowicz. Mutta anna mennä vaan tuli, se antaa sun sitä koko ajan. Just noin, anna mennä vaan. Ota siihen toiseen jalkaan touholdi, siihen jalkaan. Sitten omat jalat vaan kiinni ja pisti siihen toiseen jalkaan touholdi. Käännä se ton ympäri. Ei mitään hätää, hyvä oli yritys. Lisää samanlaisia. After these matches we'll keep a 20-minute break before the semifinals. So after these matches, 20-minute break before the semifinals. Siinä huukki tonne sisään vaan ja lähde nostamaan sitä ilmaa. Tää on siis jalkoi vähän ilmaa, sit käy kiinni. Hyvä, nyppäsen ja paina jalkaa. Just noin, hienosti.